antaa niille Länsi-Saksan demokraatti nyhväreille turpaan ja vallattua Barmken kaupunki. Meidän omat joukot koostuu jalkaväkijoukkueesta ja mekanisoidusta joukkueesta. Ja me ollaan se jalkaväkiosa. Meillä on 3 ryhmää sen omassa joukkueessa. Suunnitelma on se, että mennään päätietä pitkin ihan sinne kylään asti ja siitä sitten hyökätään sinne. Jalkaväki ottaa läntisen puolen kylästä ja mekanisoitu ottaa itäisen puolen kylästä sitten haltuun. Spesifisti meidän joukkue menee tuon mekanisoidun perään. Me ollaan meidän joukkueen kärkiryhmä. Ja me ajetaan tietä pitkin niin pitkään, kunnes tulee kontakti. Siinä vaiheessa kaikki jalkautuu ulos kuorma-autosta ja iskeydytään linjaan siihen tien vasemmalle puolelle. Kakkosryhmä juoksee sitten vielä syvemmälle mehtään ja ne tulee meidän rinnalle. Me lähdetään sillä muodostelmalla hyökkäämään eteenpäin, myllyttämään muuta mehtäkaistaleita. 3. ryhmä tulee sitten meidän perässä reservinen. Meidän ensimmäinen tavoite on tuolla tuommoinen regroup-papa 2 kohta oikeastaan. Että sinne päästään, niin siinä vaiheessa myö organisoijan komppane uudestaan, katsotaan mikä on tilanne ja myö suojataan sille välin tuonne länteen päin. Näkyy kartalla alfa 1 papa 2 kohdassa, missä myö suojataan. Kun organisointi on tehty, niin sitten jatketaan hyökkäystä siinä tien suuntaisesti. Mennään seuraavalle faaselle, jossa 3. ryhmä jää tulitukeen ja sitten edetään parhaaksi katsomamme reittiä tuonne kylään ja myllytetään se. Tappiot varmasti tulee. Sitä varten meillä on respa. Ja respa toimii sillä tavalla, että kun kuolet, sä sitten respaat. Okay, ja time is up and admin will now move us to the game. And remember there will be the save start time. And rules apply. Certain rules apply during the save start and after that it's game on. Jatketaan sitten tuossa pelissä. Kerron vielä pari juttua. Mene saman tien Tororiin, niin auttaa se Alfa 3. No niin, 1. ryhmä Alfa, pysykääpä just nuilla paikoilla, älkää liikko milliäkään, mutta vaihtakaa partivarin oikein. Elikkä meidän partiothan näkyy tuolla kartan oikeassa reunassa. Siellä oli punaisella minä, Otso ja Temppa ja sitten loput on sinisiä aluksen alla. Meillä radioita on vain 2, eli aluksilla minulla. Me jutellaan niiden kanssa, elikkä pidetään tuo showtti päällä, että kaikki kuulee. Partiojohtaja Alutsia, minä ryhmäjohtajana pidetään huoli, että nämä meidän omat väriukot pysyy mukana, eikä kukaan eksy. Ja koittakaa itsekin aina katsella, että jos on hiljainen hetki, niin että onko oma porukka kuin lähellä. Sitten respasta sen verran, että kun respataan, niin silloin katsotaan kuka on korkea-arvoisin. Hän ottaa radion käteen, jos semmoinen toivottavasti löytyy, ja kysyy omalta joukkuejohtajalta, että no mihinkä tuodaan alfa-joukkue, mihinkä viian bravo-joukkue. Sitten organisoidusti se johtaja organisoi, että hyppäätte yhteen rekkaan ja se pudottaa teidät johonkin tiettyyn pisteeseen tuolla kartalla. Ja siitä sitten ruvetaan etsimään sitä omaa porukkaa. Respoja on jonkin verran meillä, että ei hätää vaikka heti kuulisikin. Partio on tosissaan jätty sillä tavalla, että meillä on tää punainen tuki kautta AT-partio ja sitten tuo sininen rähinäpartio. Piirsin tänne karttaan pari tuommoista merkki, että miten tämä homma hoidetaan, että jos mennään normi miehityksellä eteenpäin, niin sininen on kädessä, punainen tulee perässä. Jos otetaan kiila, niin silloin sininen on vasemmalla ja punainen oikealla puolella. Jees, nyt ei kun vaan luuttimaan kuorma-autoa ja sen jälkeen menkää sinne sisälle. Mä aloitan itselleni radion kuntoon. Tähtää menikään. Написано, если у вас черный экран, зайдите в настройки и эти...
Alpha 10, Alpha 1. Nonna. Joo. Mä kuulen sut kyllä. Mä käytän armafilmin digistä. Kunnolla, mä laitan sut tänne, jos katsoo. Kuulostaa lahi. Kuulokkaat tohon joudat. Aluksi eri Alpha pitäviin. Tää ois kiva tähtäin. Joo. Kaa me pääset takaronttiin. Joo, ja todellakin. Nyt on kova. Nyt se on kun PG V-tä, 7 V-tä, niin sit katsotaan ristikosta vasenta laittaa. Satoja metriä. Nunna propagandaa noista kaiuttimista siellä. Joo, ei kun kyytä. Alpha 10, Alpha 1, radio test. Alut, herkki, radio YK. Joo, YK, OK, herkki. Jes. Oho, on nyt hyvä olla paino, että vielä itti varmaan näin paljon. Nyt mennä rekka. Hei. Hei. Tää helvetti Finblitz. Ah, multa save start. Et se oli. Älkää kertoo kokeilikin. Ei se varmaan mennyt muuta kuin striimi ja video. Ja mä en oo kyydissä vielä. Seis. Mä oon viimeinen. Rientsaamissa autoskin pystyy ampumaan. No niin, hyvä. Joo, huomattiin. Hyvä. Mä varoin sieltä. Eikö oikein sen kierrätty? Jopa syrjii asesta, ettei vaan satu mitään. Ja sitten lähdetään tuonne Northwest. Meidän paikka on sitten ajaa viimeisen mekanisoidun ajoneuvon takana. Panssariajoneuvon takana. Et eteenpäin vaan. Sanoitko, että käteistä olet mennyt? Voidaan mennä eteenpäin. Siellä on tuota, kokoontumispiste on tuolla parista metriä eteenpäin. Ja nyt pidetään tosissaan se, että jos edessä ajava auto menee vasemmalla, niin me ajetaankin oikealle puolelle. Semmonen. Vältetään niitä peräänajoja. Ja tosissaan tonne ensimmäisen ABC:n perään, mutta ne ei välttämättä tullut vielä tänne paikalle, kun ne organisoi itse, niin pysähdytään vaan tuohon tuon pikkuauton vielä. Tässä on meidän OOM. Kuuleeko ne takapaksin äijät minua hyvin? Kyllä. Kuulee. No niin, helvetin hyvä homma. Teillä on kalustukunnossa, mitään ei puutu. Me hylätään tämä kuorma-auto sitten kontaktissa ja joku joukkueen johosta tulee sitten jossain vaiheessa ajamaan eteenpäin. Elikkä ei ole pakko kantaa ihan kaikkea mitä irti saa, mutta kun me tämä kerran hylätään, niin siihen menee varmasti parikymmentä minuuttia ennen kuin saadaan se takaisin. Et siihen kahtoin. Onko teillä kaikilla milradianssiluku tuossa kompassissa? Kyllä, se on ihan feature. Tosi hämäävää. No mitä se tieti halu siellä? Niin. Halu, niin, mitä? Talk to me! Allut, herkis. Ei mitä. Good. Pystyis tuon samsplintin asentaa itselleen, jos... Joo. Hyvä. Joo. Tai ainakin kaverille. Kyllä se itselleenkin pystyy. Okei. Okay. Sitten pojat, muistetaan kontaktissa, niin tuli ylivoima. Jos joku ampuu meitä päin kerran, ammutaan 10 kertaa takaisin, vaikkei nähäkään sitä viulta. Ja minä sitten koitan mahdollisimman hyvin hirmoa, että teille missä ne omat menee alus toista. Tarvitaanko noita leerkaneja mihinkään? Onko siinä mitään? Vähetän ne mäkeä, jos ei... Ei oo sovittu, ei oo sovittu. Okei, vähetän pois. Teppara talppa liippas. Sai 3 lipasta, kun heitti vittuun ne flaret ja sen pistolla. Meikin juoksi nyt äkkiä vessaan, niin alu, eli jos tohon eteen ilmaantuu niitä panssaroita ajoneuvoa, niin viimeisen niistä perään myö lähetään ekana. Joo, yes. Selvä homma. Yes.
Alpha 10, Alpha 1, going for a piss break. I'll be back in 2 minutes. Yes, sir. Good. Joka on siis kilo. Kyllä, kilo. Good. Et se porukan johtaja siinä. Good. Mikä se oli se SAM-splitti? Se on, jos sua ammutaan jalkaan tai käteen, pääsääntöisesti jalkaan, niin se on, et pysty kun kävelemään, niin se splintti, kun laitat sen jalkaan, niin sit sä pystyt taas juoksemaan. Ai niin, se oli se. Mitäs meillä on muuten vastassa? Siellä on vissiin jotain toisenlaisia sakemanne. Jep. Ja sit niillä on niin jotain ajoneuvoja. Tovi. Osassa oli jotain tovi tai vastaava. Veikka sitten jotain M113 APC. Tässä ainakin lukee briefissä, että likely supported by ATGM webportali. Tuo trapantti on kyllä maa käy. Silloin kun on panssaroite, ja sit siitä saa ikkunataukkua ja ampuu kalasikkomi liikkuudesta. Tää on vittu siis. Se vähän liian lujelle. Siinäkin seuraavaa tuota hardlineista hyvä välikki. Joo, kyllä. Okei, okay, kansa-armeija ajoneuvo. Maastotrabi. No niin, back in business. Yes, tossa herkku meidän takana on niitä ajoneuvoa. Ootellaan, että ne menee ohi, eikö se? Itse mennään sen panssarivaunun perään vasta. Tanki, siis T5 pitkän perään. Ne on myöhässä tuolla kuulemani, ootellaan. Yes, ootellaan. Alpha 1, Roger, that will start to follow the heavy tank as soon as it passes us. Victor 1, this is Kilo. Vittu, tulipa paskasta puhuttua englantia. Ihan hyvin, ihan hyvin se meni. Just ei vaan hengästynyt sillä lailla, tuleeko mistään mitään. Tuleeko sulle hiki kusella vai? No joo, minulla on vähän pitempi matka vessaan kuin sille normaalisti. Se on tuolla 200 metriä huus pihalla. Niin. Ja selittää, että toi puhekki on hengästynyttä. Ja niin, sitten tuota, jos on vähän tylsä tilanne tai mitä ei tapahdu, niin kun haette omasta porukasta eksi, niin käykää vaikka juttelemassa sille ulkkiksille jotain, jos ne osaa englantia. No niin, hyvät herrat, valmistautukaa. Ajoneuvot saavuttaa meitä. Kohteliasti. Romeo 1, proceed past company, proceed. Phase 2, I'm copy. Valot päällä ajoillaan keskellä päivää, perkele. So, we going forward. Okay. One is ready, we'll follow the tank. Takki ohittaa oikealta. Kun sieltä oikeesti kuuluu meidän. Joo, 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 kyllä, se on tosi hyvin. Joo, perään. Tää on hyvä. Singulaa, mutta rymmenen. Hyvä. Joo. Katsotaan, jos me onnistutaan sinne jalkautuksessa. Muista nunnaa, että siihen RPK menee A-kohdalla kanssa. Voi kuolee totta.
Joo. Joo, minähän ajattelin, että me ei Pokemonin tuu. Mitä päin? Joo, eli käsin, kun mä uskon, että mä olisin käyttäneen niin kuin pankin kautta sähköä. Me päästään sille niin kuin helvetti. Tosissaan heti tulee tuota edessä räästä, niin mä komeen, että jalkaa, ja kaikki mennään tuonne westin, siellä vasemmalle puolelle. Tuska rajaan ja ruvetaan kikroimaan eteenpäin tuonne etuvasemmalle, mitä menee. Jos joku ampuu päin, niin kyllä me ollaan tuota hyvä hittää. Se on vähän ikävää, jos vastustaja ampuu sarjaan. Kymmenkertaisen artis ampuu takaisin. Sulaa AK käte. Nyt pois tuommoinen negatiivinen. Kyllä. Hidastetaan nuo tankat tulemaan hitaasti nyt nopeasti. Miksu? Mä voisit laskea ne laukaukset, mutta jos mä oon Miksu, kaksi vielä, kaksi vielä. Jalkautus. Jalkautus. Mehtä on vaan edessä jotain kontaktia ollut, mutta ei kovin raskasta. Miksu suu? Menkää sininen sinne kärkeen ja myö punainen katsotaan tässä meidän kylkeen ja... Joo, sininen kärkeä, mars mars. Täysten saavasta. Alpha 1 has dismounted. Tää... Eiks Miksu sun kaverille alkaaksi jo? Mistä tää varmaan tempalle tarvitse kertoa, mutta koita olla itse aktiivinen, että löydät tämän niitä uhreja, kun nyt ei ole radioita, missä voi huutaa heti apua. Kuuluu herkkis jotain. Jahas, menis Petteri paskaksi. Joo, menkää vaikka siihen määrimissä on. Joo. Kiitos, saa tää kukkula haltuun. Kyllä kukkula haltuun. Hurjaa. Ja Nordbestiin katseet. Alpha 1 copies. Oma ryhmä vasemmalla. No niin pojat, siellä on kontakti sen sillan tuolla Nordvestin puolella. Eli nyt lähdetään vaan suoraan eteenpäin ja mennään sinne sillon. Sininen. Yes. Punainen aika lähellä perässä. Tästä kautta on nyt semmonen levittää. Sininen menee sille riviin. Katsi, jos sulla on PG-tä vai pelkästään vai onko sulla OG-tä? Ootas. Pelkkää PG-tä. Kuitti, sama tää. You can cross to the left side of the next road. Run out of space. Pidetään. Mitäs se alu näkyy? Hiekkatie ylitetään, hiekkatie ja tossa on tota omaa jalkaväkeä edessä on kukkula takana. Kuit, sitten vaan niitä tasalla. Sininen eteenpäin. Two, this is one. We are at the bridge currently. Yes, the road at the bridge. Moving forward. Joku. Romeo 1. Victor 1, this is Alpha. Alpha platoon is passing on the left side of the bridge, moving towards phase 2 area now. Eli se oli tuo papa ykkönen, mistä ykkönen tuli. Omia edessä. Kakkonen on vähän meistä etuvasemmalla.
tuo punainen vaan tähän meikän tasalle. Punainen herkiksen tasalle. Herkiksen tasalle. Tähän on punainen. Levittävyyttä. Vihollinen on ottamassa irti tuolta. Omia on mahdollisesti etuvasemmalla, siellä on kakkonen ja sitten tota etuoikealla on tota mekaanisoitua. Suoraan eessä ei pitäisi olla omia. Mut tilanne on tietysti sekava, kun vähän radiot puuttuu. Edessä 300 metriä menee nordvesti oma. Kuitti antaa mennä. Okay. Siellä joku nämä omakin kyykkii. Niin joo, siellä on omia. Menkää vaan eteenpäin, mutta omia tosissaan ei senekin. Kaukana Southwest. Se on kakkonen kontaktissa, ottakaapa sininenkin seis. Yeah. Otellaan vähän se, katsotaan mitä kyyppissä on, mennäänkö auttamaan vai katsotaan liikettä tähän. Eteenpäin voi. Sinne eteenpäin punainen perässä. Kakkonen ottaa irti sitä kontaktista. F1 moving forward. Alpha has contact. Joo, eli kun päästään siihen tuota crossing yksin, niin otetaan siihen seis, se on hyvä. Sanoit heti, kun tuota työtä siihen pääsi. Okei, menkää siitä eti, niinku parikymmentä metriä eteenpäin alpha siihen seis. Kuvitti, punainen tulla teidän perässä. Please keep suppressing them for maybe 2 minutes and then catch up with the squad. Good. Oh, it was a vehicle, okay. Then catch up with Alpha 2 and proceed to phase 2. Sininen ylitti tie. Sininen ylitti. Yes, jatketaan eteenpäin vielä joku 100 metriä, niin mennään siihen omaan phase 2 asemaan. Joo, asia on vihin. Alpha 10, Alpha 1. Sit sininen eteenpäin myöden. Liikku sinne. Okay, I want you to advance along the road that leads to south from the crossing point. I want you to advance on the bank of the bridge and support the tank. It's taking RPG from somewhere. And also enemy infantry in the bushes in front of tank, taking care of it. Pitkään. Ylitään tien vestin puolelle. Pitkään. Allu, herkki. Kerro. Tähän tien viereen. Ja tuetaan tuota... Suojaan saat. Meille ehtävä on tullut tankkia sen edessä, kun on pussi vihollista. Niin Victor 1, this is Alpha. Yes, sininen liikkeelle. Mennään tuon tankin tasalla, mars. Joo, se tasalla. Tankin tasalle, joo. Victor 1, this is Alpha. Kilo, Alpha. I need you to tell our tank that we are marking friendly positions southwest of crossing O1 with white smoke. Tell the tank not to fire in the white smoke southwest of crossing O1. Meillähän nyt etuoikealla tuolla kaukana vetääkin jo omaa jalkaväkeä, niin tankki menee niitä päin, niin seurataan vähän niin nopeasti keritään vaan jalan. Alpha 3, this is Alpha 10. Nyt
Roger that, we're somewhat close to the road. The tank has been driving off, so we can't catch it anymore. Pitää käydä sininen asemat siinä, mä käyn tuossa kiikaroimassa, missä kakkonen menee. Me mennään kohta niitä tukemaan. Kaukana saat vestästä ammuta. Vestissä saat vestissä, niin sinne päin taistellaan ennen sitä välillä. Siellä voi olla vihollit. Hyvä, olkaa vain tuki asennuksia tuntuu. Onko tehän tullut tulta hiisi, vaikka sinua? Onko ammuttu kohti? Captured, hyvä? Näyttää hyvältä toistaiseksi. Sitten vaan sinne jatkaa liikenteen. On the road somewhere. Pysäytää sitä viimeistään, kun tullaan siihen metallaitaan, niin siihen otetaan sitten lopullinen stop. Herkkis huomioon, että sä oot vestissä mahdollisesti sit on viholliskontakti aukeaa toisella puolella. Sä oot vestistä ammuttu tänne, todennäköisesti se aukeaa yli jostain. Se on se varmaan se ensimmäinen kontakti, ne varmaan yrittää myös puskea Northwestissä ja tuppaa. Kuit tuolle miksu. No, pitääkää punainen sitten ottaa vähän silmiä sinne päin, että jos sieltä joku rupeaa päällekin tulemaan. Ehkä ne ampuu vaan kauempaa ja pelkuroi siellä. Joo. Toi on G3 ääni. Asemoitunut siihen valmiiksi. Esto es
kyseessä vihollisen vaunu. Eli tonne westiin tästä punaisen kiinni, jos näet sen vaunu, niin tuhoat. Jähystä, westiin. Hyvä. No niin, huomio se, kakkonen lähti, että me tästä APC, että se on tuolla Eko 1, eli meidän vehtissä nähty. Liikettä liikkuu norttiin päin. Mutta meilläkin punainen kattelee koko ajan sinne päin. Vihollinen saavuttua norteista siellä. Joku ajoneuvo vestissä nyt liikkuu nortille päin. Kuitti, siellä on myös joku opit. Joo, kyllä kyllä. Eli siellä on tuota vihollisen APC havaittu, punainen tuho sen jos näkee. Kakkonen lähtee sitä etsimään. Ja myö pysytään tässä. Herkkis miksu. Kakkonen on päässyt tonne tosissaan ekojukkisen mehtä, että ne pitäis näkyäkin tuolla juoksemassa. Ok, onko siellä? Saavutusta Northwesti sit. Herkkis. Nip. Mä näin jonkun ajoneuvon liikkuvan tuolla Westissä Northiin päin. Se saattaa vetäytyä se vaunu pohjoisen päin, eli Northwestissä saattaa olla se vaunu. Niin mihin päin se oli menossa? Mä näin jonkun ajoneuvon katon tuosta rajasta tuolla päin näin, ja se oli menossa Northiin päin. Kuitti, joo. Saatto tehdä liikkeen ja liikku sinne Northiin päin. Jes, mä eikin ilmoittanut ton. Alpha 10, Alpha 1. Omia näkyy West South Westissä päin. No niin, hyvä. Menee pidetään vanhaa asemaa vähän aikaa vielä. Järjestellään tää komppania. Tuolla oli sit savutusta tuolla Northwestikin logiikarit, jos haluu katsella. Alpha 10, siis Alpha 1. One of our men saw the enemy armored vehicle 51 on. North, possibly towards Echo 3 in the forest one minute ago, so it might be changed. Älä sit tammumaan täs sun takana. We're currently positioned at Alpha 1 phase 2. Holding still. Täystä vaan täällä skuta. Liikun vähän poispäin, jos tulee. Ah, siellä on jotain tullut. Mustaa savua Northwestissä. Ok pojat, tilanne seuraava. Teidän pitää vähän enemmän hajauttaa itseänne, olla aika sumpussa. Poista. Ottakaa vähän tuota eroa toisiin. Herkkis. Haluts, kerro. Mä joudun afkaan muutaman minuutin. Niin mä tuun. Kuitti, afkaa vaan. Meillä tosissaan oma vaunu tuolla lähti liekkeen tossa tiellä. Elikkä siinä nyt tarkkana sen tien suuntaan. Yes, we are, but then we'll be vulnerable to fire from Echo 2, but we can advance, yes. Odotellaan, tulee ohjetta tuolta, että mitenkä me lähdetään liikkumaan. Eli pojat, meidän oma tankki tuossa päräytettiin meidän etunokassa paskaksi. Myö lähdetään menemään Eko 3:lle. Alpha 1 Rogers, Eko 3. Eli myö lähdetään menemään Eko 3:lle. Eli tien mukaisesti mennään tuossa varovasti seuraavaan mehtään tuosta ton aukien ylite. Laitetaan sininen kärkeen ja punainen tulee heti perässä. Koitetaan mennä mahdollisimman nopeasti sitä ylite, kakkonen tukee meitä tulellaan. Nyt se aluts afkaa, mutta ei mahan mittaa. Nunna johdattaa sinisen nyt tuonne seuraavaan metsäsarkkeeseen. Oli sinne nähdä, että mennään. Punainen lähdetään vaan perään. Pysytään pojat silleen piilossa, että jos joku haluaisikin meitä vaikka tuolta nortista ampua, niin ne ei pysty ampumaan. Eli meidän ainut huolenaihe on etu ja tuo etu vasen. Yeah, the fuckers went too far without infantry. Okay, we're moving now in north, Alpha 2. Can you support us? I sent Alpha 3 members to your location, order them to watch some direction. Ei kattele skiikalla samalla, ei näky ainakaan jalkaväkkiä siellä mitäs. Okay.
juoksee jotain. Kuittia alun me lähdettiin jo menemään, että juokset vaan tuota suoraan tien suuntaan sitten tuonne eteenpäin, niin me ollaan menossa tässä aukuksessa. Joo. Jos sä oot istiin päätä, lähdetkään juokse. Alpha 15, this is Alpha 10. Report your situation and on the trucks, please. Sinne tähän ei voi pysähtyä, meidän pitää päästä tuonne mehtään. Vaikka kuinka hapottas. Joo, eteenpäin. Kuna nyt näkyy tuolla tota, ollaan kakkosen kärkiäjän tasalla, se näkyy tuolla meidän vasemmalla puolella. Okei. You can order the Alpha 3 Remnants to provide Overwatch while you move. Sit sininen vaan siihen metän reunaan ja siitä 30 metriä eteenpäin siväälle, niin punainen tulee sitten perään. Alpha 1 will try and find the ATGM vehicle. Vihollista vesti 300 edessä. Vesti 300. Vesti 300 vihollista. Metän reuna on vesti 300. Puskekaa sinne mehtää, älkää jääkä tähän. Tulta! Takavaara. Sininen varokaa takavaara. Hyvä. Omia puskeja sautissa. Omia puskeja saut vestissä eteenpäin. Hei, sä oot loukkaantunut sit. Oot ihan veräs. Kuitti. Sininen tähän seis, samoin punainen temppa ehtii sen loukkaantuneen. Joo, tässä voi tulla. Hei, sä oot loukkaantunut. Okei, siinä mutta vähän enemmän. Joo, parempi se. Mennään sinne eteenpäin. Mitä itse? Lutz herkis. Kyllä. Jees, kaikki hyvin, ei mitään. Jees. Kymppi vai olis saatu yhteyttä vähän aikaa? Tässä olen. Tässä näin. Alpha 1 reporting, the Alpha 10 has gone silent. Laitaanko mulle PG-t? Tässä olen. He was quite close to us. Here I am. To... Roger that. Alpha 10 here. Montako? 5. Mitä mahtuu sinne? Alpha cleared Echo 3 and southwest of it 200 hyvä, meters. Hyvä sinne. Towards phase 3. We have taken out saa one enemy. Aiko ammulla vasenjalka paska. Some casualties here. We need to medic a bit. Pummeri, meidän ryhmä on ihan fine. Ei joku pari lievä haavaa. Meillä on oma medic vielä elossa.
Oma ryhmä etuvasemmalle, puski jonnekin tuonne mettä, edetkää niitten tasalle. Ui saatana. Ui. Nyt tulee tarkkaa tuolta. Tien pohjuspuolta tulee. Pojat, tien pohjuspuolta kun ammutaan vasta niille ja sitten lähdetään. Oma yksi ryhmä meni tuonne etuvasemmalle meidän eteen. Miks sulla lippaita kolme? Alus, mitenkäs se siinä näet, onks kaikki ok? Tuolla tota haavoittuneita edessä tai jopa kuolleen. Hyvä, mä katon äkkiä punaisen. Temppa ok, melkein on hyvä. On kuollut vihollinen edes. Okei, okay, selvä. Okay, if you can push to phase 3 area, then do it, and when you reach it, send one patrol to clear the... Miksu on? Onks jonekoneesta Akats-tieto? Akatsi, jos se tuu vasemmalla. Okei, mites jonekone? The road with Alpha 1, we have some light contact to the north side of the road and to our west. Okei. Okay. Tuo on varmaan pyörähtänyt tuonne metan reunaan. Mä käyn vähän etsiä sitä. Pidetään suojausta tonne nurtteeseen. Joo, pitääkää tästä sen aikaa. Tää on etuvasemmalla yks oma ryhmä. Mut nortista vihollista. Joo. Romeo vaan. Alfa. Romeo on. This is Alfa. Kut, jatkaa tulitusta. Homma on prasannut. We have enemy on. West. Echo 3. Onko se kuinka? Venue support us. Kuitti. Onko se jonekone löytyksestä? Siellä on viholliset tuossa meidän etuoikealla edessä. Ne heitteli käsikannut tää siniseen, niin ottakaa kiikarit siihen päin. Mäkin katon kiikareilla, että mitä se näyttää. Yksi saa lipastilanne keltainen. Mitä? Lipastilanne keltainen. Kuitti keltainen. Are you on the north side of the road then? Paikkakaan vaan sinne mä tuun itekin kiikaroimassa, et missä sitä mahtais olla sitä vihollista. Repeat position. Easy kans, kato et oot kunnos. Nunna on... Oh, you have already pushed that far, okay. Okay. Kyllä. We have enemies between us then. We are at Echo 3 and you are at Echo 6. Ajoneuvon ääni takaa oikein. We took fire from the north side. Me ei katso, et mikä ajoneuvon se on. Täysten tankki. Pitäis olla oma tankki. Joo. Onko se oma tankki vai no, ei? No niin, ootko sä, että me liikutaan pummeri. Me ollaan tässä vähän aikaa lomautettuna auto. On se, 5 kyllä, menkää partioittain sitä eteenpäin. Odottakaa kontaktia tossa. Siellä on Echo 6:lla jo oma Romeo osa. Saispa lippaita lisää jos. Ne lähtee eteenen tänne päin ja me lähdetään sinne päin eteenpäin. Se on aikana jossain. Mä voin laittaa tonne tota mun... Älä kuitti tälle. No niin pojat, eli me lähdetään nyt menemään tästä eteenpäin ja sieltä tulee yksi ryhmä. Alfa, voit ottaa muiden kustannuksen muuta. Siinä välissä on pari vihollisen taistelijaa mahdollisesti. We have friendlies already at Echo 6, it's the Romeo sector. Kiitos. Ollaan tarkkana, mä kiikaran kukaan tuonne omia vaan vihoja, mitä se näkyy. Jokainen puska tarkastetaan. Punainen, lähdetään sinisen perään tuonne, ei levittää liikaa, mennään tässä vaan. Tää on hyvä tasa, tässä punainen. Niitä lippaita, okay, niitä omit. Tarkistetaan joka...
On se. Mä en muista mitään. Mites, niin Temppa, sä et jonekonetta on nähny missä vaiheessa tuolla pulina. Eeps. Yksi sininen, elikkä se on tää... Niin nunna on tossa jees. Onko pukassa hiis mukana? No. Hyvä. Omia etuvasen. Eteenpäin vaan, tuolla tulee oma tämä meidän lintu tuossa vasemmalla. Destroy two enemy fighters that were hiding in the bushes. We're now moving forward, right behind Alpha 2 and next to the armored vehicle or the tank. Execute phase 3. Expect APC fire on your phase 3. Alpha 1, copy that. No niin, kaikki tsekkaa itse tässä vaiheessa, onko vuotoja. Sininen, kattokaa teidän panostilanne. Punainen, Akatsi panostilanne. Ja keltainen. Keltainen, miksi sulla oli keltainen? Koko vihreä. Vihreä? Hyvä. Onks toi meidän kuori? Ajoneuvo takana. Oma kuori. Sieltä saa slipastilanteet hoidettua. Sit pojat, mutta meidän tehtyä Space 3:lle, mikä on se metän reuna. Siinä varmaan vihollisen joukot koittaa sitten vaikuttaa mahdollisesti niillä ajoneuvoillaan. Mutta se on semmoista elämää. Eli lähdetään eteenpäin. Sininen, mars! Sininen, mennään tuohon. Joku kartassa näkyy. Punainen tulee heti tämän perässä. F10, Alpha 1. Alpha 1 requests ammunition resupply at phase line. Copy that. Yes, we saw the truck. Yes. Hot food, please.
Alpha 3, can you recon by fire the woods west of you? No niin, punikit tulkaas tänne perään, mennään tohon. Varokaa, älkää menkö ohi siihen, no, ampuu kohta tuo ryhmä tuossa kolme. Kuit. Mikä on vastikin tässä? Tuolta joo, punainen pysykään siinä tota täyhtelkää tonne tota... Mitä nyt näette? Mä käyn tuon kuorkin tyytymässä. Kyllä sä lippaa hakemassa. Ei tosta paremmin tullut. No niin, kiitoksia Tororin. Mä edes tinkin tuolle suureen ja niin pois. Hyvä vielä myös vähän sinisille lippaa. Kuka tarvitsee lippaita? Sininen, tulkaapa tänne tähän maahan sulle lippaita. Ja tänne yes. South puolelle. Käykää täyttämässä paukku. Yes. Aatteella nyt. Käykää kuorkissa. Mä muistan tehdä sen aikaa tätä linjaa tässä. Oliko se on mitä PG-kärkiä? Ei ollu. Okei. Linja takaisin haltuun. Jep. Onko nunneli? Missä on nunneli? Rohkeasti tuo vaunu vetää tuossa kärjessä. I believe I just saw some guy running near Golf 1, so it was probably the enemy. He was retreating. Golf 1. Actually, now our tank is driving over there, so... We will proceed with our attack. No niin pojat, meidän seuraava tehtävä on hyöpytä tästä aukon ylite tuonne Golf 1 alueelle. Sininen kärkeen, punainen tulee perässä, otetaan suuntimaksi tommonen. Tommonen... Oot, mulle ei nyt näynyt nää vitun luvut. Kyllä kompassia. No, käytännössä vestiin. Jees, no niin, sininen liikkeellä. Sininen liikkuu. Nyt sit sininen, kääntäkää liikettä sille ihan vähän tuossa vielä vasemmalle. Kääntää liikettä vasemmalle. Hyvä.
Alpha 1 reporting that we have crossed the gap and are now in the forest, following the tank. Tankin perässä vaan. Mennään hissukseen, tosi hissukseen tosi. Tuo vaun räjähtää ihan, kun se saa, se tulee tovi siihen. Oho, lahi. Joo, jos avaat kartan, niin tota, katsotaan, että... Elikkä ollaanko myönnytty päässä suurin piirtein? Ollaan jossain päässä. Okei, no sit me, mä luulin, että me oltiin tässä, mutta me ryhmä oli tossa. No niin, selvä. Me mennään tonne. Tossa, sit kato tota tosta koppi, kun näet, että missä nää kohtaa, tää rautatie ja... Joo. Niin, se on niinku paras suuri. Se on niinku jossain tossa meidän tauteessa. Mm, jees, kuit. Me lähdetään menemään. Joo. Okei, elikkä pojat, otetaanpa uusi suuntima. Tulkaa kaikki tähän itse ryhmänjohtaja ihan viereen. Mä otan kartaksi, mitä me ollaan ja mihinkä me menemme. Kartta auki. Me ollaan about täällä. Me mennään tästä tota, tonne etelän, länsi-etelä, south-south-westiin. Me otetaan koppi tosta, missä metsä ja linja kohtaa, tai tuo rautatiehän se on. Ja siitä lähdetään sitten vetämään tonne. Golf 2 on käynyt suoraan vestiin. Eli mennään ekana tuonne South South Westiin etsimään sen rautatien ja siitä sitten vestiin. Yes. Yes. Sininen voi suorittaa. Ja sininen suorittaa. Mennään. Punainen sitten perässä. Nunnalle ei saa tarjota päiväkahvia. No. Rupee tekee niin julvetusti, rupee tekee mieli munkkia. Ai samperi. F1. We are currently next to Echo 4 and we will start moving towards Golf 2 in 1 minute. Joo. Mä mennään. En höntyi. Sininen. Liike jatkuu. Yes, liike jatkuu. Liike jatkuu. Potentiaalinen yksi hökkeli tuossa kannalta, että sillä voi joku olla. Joo, vähän näyttää siltä. Siis... Mikä siellä ampuu? Savua sitten maiksu. Joo, kohta mennä. Oliko tarkoitus räiskittää? Ei oo. Okay, mennä. Siis liikkua saa ampua, mutta näkee ihan okei, okay, siitä hyötyä. Ei vaan. Nappi pohtii. Meidän kohdettu, missä on pohtunut, kunhan päästä kun mennä. Herkku, saako mennä jo? Saa mennä.
Ja sininen liikettä, koko mennä. Mä en suppressaa tänne vestiltä. Mä lähden tänne perään. Moving forward. Vihun tota APC on havaittu siellä ekoissa taloissa, niin juostaa nyt pirunäkkiä tästä yliti. Siihen mehtään linjaa vaan se vitu. Siihen en katso, että vesti ja sinä rupeaa katsoa taulua. Punainen saa ottiin. Liikettä vaan. Punainen perä. Alpha 10, this is Alpha 1. We are World 1. No enemy inside. Roger that. Onks punikin vielä matkassa? Joo. Joo, sen se temppakin tulee. Mitä? Väsyttääkö vaan, onko muuten vaan tylsä? Vähän sen välittää, ei tullu oikein nukuttua viime yönä. Oho! Mitä sä olit tekemässä? Ei, oli, kaverilla oli 30. Niin, että homoseksiä vähän se. Mitä nää upsarit likasia puhuu? Ei täällä oo ku aliupseereita. Täystä. Onko noin sinisiä tuolla yhdessä? Joo, no se vedessä.
ne sattesti. Syvemmälle metsähän. Joo, se vipu valui tossa India ykköselle päin menossa. Vaihdetaan herkkis tähän korkeammalle maastolle. Joo. Ei sit oo niin paha toi. Ihan hyvä... Hyvä call. Elikkä hyvän puhelun soitit juo. Kyllä. Ai niin, mitä oliko ysärille? NMP. Ei oo sarjaa. Ottakaapa siihen seis, meikä vähän juttelee jymmille. Kyllä periaatteessa hei mennä vielä eteenpäin. Siinä vielä vähän eteenpäin tuonne oppilasta. Jes, mennään. Punaiset peräreit. Punaiset ruvetaan katsomaan vähän tuonne southwestin, joka on sivun puolella. Selvä. Tähystän. Alpha 15, Alpha 1. Kultalos, mä kaan tossa vessassa hetki mennä.
Yes, yes, back. Et missä on mitään? Joo, mä vähän haistoin näin. Sille. Meidän piti sinne sneakisti nyt hipset tonne hotelli ykköselle kohta, niin katsotaan miten käy. Kuit. Punainen! Ota! Mikä tilanne? Sinien kanssa mataan, mennään tonne eteenpäin, seuratkään. Hyvä, nyt mä löysin näin, me tullaan sinne ja... Alpha 1 is ready to start infiltration, but Hotel 1 and Alpha 2 have both been fortified by enemy. I believe they're in the contact. Teppa. Onko siellä kärjessä sitten merkkinä tietysti? Missä kohteet? Kaksi vihollista toka kerros suoraan edes. Toka kerros. Rakennuksia. RPG varmis. Etäisyys. Mikä etäisyys? Joo. Jep. Joo, lähdetään toteuttaa tota. Otetaan, tavataan sitten Alfa 2 Papa Vittosella, eli se rakennus. Mä 300 riittää sitä rampaa. Alfa 2. Papa 5, se on se pitkä rakennus just tossa sinä vai? Jes, asia on kunnossa. Mitä no sulle kontakti nyt? Avataanko vaatuulit? Avaat, tulee ne koitte liikkua savuttamia, on muuta niin perkeleesti tupia. Okei, okay, selvä. Missä oli ne kontaktit äsken? Sininen lähetään. Kontaktit on tuolla... Meni tää talo suoraan edessä. Joo. Elikkä myö ollaan täällä. 7, sori. Omat on täällä kaukana, ne ampuu tonne compoundille ja vähän tänne päin. Elikkä... Myö koetan tästä luikata tonne ottaa vähän haltuun. Alpha 10, Alpha 1. Pitäkää suojat lähellä. Elikkä tosissaan punaiselle niin tuo rakennus tuolla, siellä on vihollista nähty. Jos joku rupee ampumaan meidän tota äijä, niin pistetään se. Joo, no mulla on RPG sinne valmiiksi menossa sitten. Helvetin hyvä. Muuten pysytään vähän piilossa, ettei liikaa niin tota, skylaanta ynnä muut. Alpha 10, Alpha 1. Alpha 15, Alpha 1. Ampuvat nyt sinne rakennukselle. Alu.
compound ykköselle ammu puut ottaa omat, mutta ehkä ne menee selvästi niinku yli siitä. Alpha 1 is currently moving forward toward Alpha 2, Papa 1, please don't shoot us. Joo. Alpha 1 copies, we will start our destruction shortly. Hei Allu, tota itse asiassa, koettakaa päästä mahdollisimman nopeasti sinne kylään lähelle ja nappipohjaan. Hirveä köhine siinä, se auttaa meidän muuta joukkuetta. Punainen valmistautuu, että lähdetään kohta juoksemaan tuonne nopeasti vaan. Jos meillä on jotain häiritseä, niin voinko me saattaa tuonne rakennukseen partseille tuonne vähän RPG:tä ja sitten lähdetään liikkeelle? Saat ampua, joo se. Tuota vähän vielä. Aloitatko sitä kuinka kaukana? Alpha 1? Olis Putroksella tota hudia päällä. Kuitti. Myö ammutaan yksi sinko sinne tuota yläkertaan ja varokaa sitä. Miksi tulta? Takavaara. Ja sit liikkuu! Ja tuota siihen putrokki meidän mukana. Mä ammun toiseen kerrokseen, mä tuun perässä. Takavaara. Painoa pois. Näin on. Täystän nortkasta. Yritetään aina jättää. Noni, sit vesti. Ottakaa asemat sininen vestiin. Huomioikaa East North Eastissä rakennuksella oli vihollista. Omat sit tulee tuolta sitten pojat sieltä Eastistä tänne kylään, niin ei ammuta Eastiin. Eastistä tulee omia sitten. Hotel One, the largest building. We have this in control. Ei mitään, vaan katon kiikarin. Nyt näkyy piippu. Ammutaanko? Kaikkelle muu saa ampua paitsi... Vihua. Vihua ammua. Kaikkia muu saa päkäntä paitsi Eastiin päin, koska sama tulee sieltä. Sami juoksi pois. Oli vissi omakranaatti, oliko? Oli. Miks sun pitää North East ulkona? Tsekatkaa ittenne. Joku taas ampuu vähän takas. Joo, Nunna kuoli. Hyvä, sieltä kuuli se viimeinen. Ai! Joo, mä otan Nunna aseen. Omia North East, taistelee kohti Northia. Lieksi North
kontissa meistä on semmonen diilit. Jotain vihu. Uit tää kutta. Omat vyöryttää nyt North-Eastissä, niillä on vihollisia toisessa kerroksessa rakennuksessa. Voisikaa pojat, jos pystytte vaan, niin ampua vähän sinne pohjoiseen tota tukitulta sinne India 1 päin. On se kuullut joo, kyllä on. Elikkä meillä on Nunna alhaalla, Putros alhaalla, Akatsi alhaalla. Miksu elossa? Miksu elossa, Finblitz elossa. Allu elossa. Allu elossa, onko Hiisi elossa? Erkkisen. Joo. Pietäpä noin, hei Finblitz, voit sä tota vahtia muuta portata vähän aikaa, että kukaan homoutu tänne meitä selkeän pyörimään. Jep. Hyvä, thanks. Ja muuten tota koetaan ampua just sinne Norttiin, mä tuun sinne kans ehkä ylemmäs ja katsotaan tässä näkyy. Sinne koettais kakko nyt päästä sisään. Jonekone, mä kuulen sut. Aha! Jonekone, tuppa tänne sisälle, Finblitz. Rakennukseen vaatat sisälle. If you can push forward within the village, do so now. Northwest. Alpha 1, this is Alpha 10. Aivan lopussa. Alpha 1. Clear Hotel 2. Alpha 3, this is Alpha 10. Okei, pojat, meidän seuraava tehtävä on Hotel 2 valtaus, eli yläkerrasta alas, mennään tuohon alakerrasta siinä koko. Putti alhaalla koko. Jees, mennään ykkönen alas, Mars. Alright. Look where Alpha 1 is advancing in the village now and take their west side. So clear the outermost side of the village. Take your objective to be as the Hotel 3 church. Tuolla vetää omia. Roger that, moving to Hotel 3 Church. Miksi mä liimaan sinua? Joo. Okei, tulkaapas kaikki tuota yksää tähän yhteen pieneen huoneeseen, yes. Niin minkä makuun, niin mä käytän kartasta, miten me tehdään. Have enemies in the building. Tänne vaan. Take down the building. Roger. Tää on kuin yksi granaatti tulis. No niin, onhan se hiisi kello, se. Mä tulin sitä just respawn. Me tultiin vahvistus. No niin. Allu. Jep, tässä on. No niin, kartat auki kaikki. Okay. Elikkä, me ollaan nyt tässä Hotel 1 rakennuksessa. Meidän seuraava tehtävä on ottaa tämä Hotel 2 alue haltuun. Ja tonne just lähtikin oma porukka vetämään, niin mennään tosta tien ylite. Ja putsataan nämä kolme rakennusta pikasti ja sit lähdetään eteenpäin tonne. No se onkin oikeastaan simppelisti. Eli kun päästään pihalle, niin etsitään tuo tien risteys. Ja siitä otetaan nuo kolme taloa äkkiä, katsotaan vaan, niin sitten jatketaan. Meillä omat joukot on nyt päässyt tosissaan tähän tälle alueelle. Joku tosissaan lähti tohon menemään, ja tää India 1 pitäisi ruveta olemaan omia hallussa, niin lähdetään silleen. Eli sininen kärki ja punainen perässä, niin risteys ja nuo kolme taloa Mars. Korjaus vielä, yes. Me ollaan tässä rakennuksessa. Aha, lol, ok. Mutta joo, vielä ennen kuitenkin. Nyt sen vasta sanoit. Nää he hoksasi se äsken. Sano heti kun hoksasi. Hyvä. Tässä on herkkonen, mitä haluttiin, mutta saa ne kämpää. Mä epäilen sen, että on niin paljon jivää. Putsataan ne silti! Ei noihin pääse edes mitään. Käymme sen ympäristö kahtumus. Suojaan tiellä. Yes. Kolmonen on niinku ottaa täältä vasemman laajan taloja, niin ottakaa te vähän näitä lähempää tästä, noita oikean puolesta. Ne on jossain tossa talolla ykkönen tossa. Mitä Saksan armeija? Kuit. Kommentti takaisin pojat, kolmonen on ottamassa niitä taloja, niin tulkaa takaisin tähän risteykseen sininen. Täystän vielä. Tää on pahinta nyt tuota, itse on väärässä ja sitten alaiset
mussuttaen. Ei halua niin myöntää. Onko näin? Näin niin, se vähän on. Noi otettiin haltuun sit. Jees, hyvä. Sitten lähdetään tota tien suuntaisesti ottamaan seuraavaan käytössä. Saako mennä? Menkää vaan. Ihanaa. Mä olen sit tässä talossa sisäntässä avoinnin ovin talossa. Kotti. Joo, no myöpä ei tule sit sinne. Joo. Alfa. Suojaa taakse. Saksan armeija, hei. Alfa is advancing. Kädet näkyville. At hotel 2. Tuli näkyy yks vihun auto. And miks haluut sä ampua sen? Kyllä, missä? No se on hylätty, mut se on tota tossa tien päässä on. Puran sen tirtalon ees. Toi on semmonen 100 metriä. On sinne vähän enemmän. 150. No, se on 200. Takavaara. 3, I have received reports of enemy contacts west side of India. Meni yli! Mut siellä on vihua! Vihua! Ammuta! Ja vittu! Takavaara. Ei, aika lähes meni, mutta ei se auto tullut. Tulta vaan perkeleesti, ampukaa kaikki. Tien sun kuuluva lauko. Varokaa sitten, ettei tuu liikaa kuulla. Alpha 3, this is Alpha 3. Näytti kyllä hyvin huvittavalle, kun se katsoi sinne, mihin mä ammuin sen RPG ja tuli kesken tielle. Verin sen selän kanssa juokin, että what the heck? Se katsoi sen RPG meidän mukana ja sitten katsoi mihin se räjähti. Sitten katsoi meitä ja ruvettiin kolataan aseen. Lähdetään eteenpäin, eli otetaan suojaa ja sitten eteenpäin aina silleen pikkusen piu. Oiskohan tää kuollut tämä jäijä? Siinä on omia sitten etuvasemmalla ton korkean oranssin. Kuka siihen kuoli, Fimblitsi? Oliks tää joku meidän tuttu? Ei aavi. Hiisi oli vittu. No, ei vaan mitään. Onks tää rakennus putsattu? Käy vaan kattoo tota, jos pääset sen sisään. Mä en tiedä, mä luulen, että sinne ei pääse sisään. Kyllä sinne pääsee. Alpha 1. Kuitti. Ootpa vähän. Alpha 1. You have friendly infantry is southwest west of hotel 3 church. Alpha 3 is there. Roger that. Southwest west of hotel 3. Roger that. We're moving towards the major crossroads where we saw the enemy. Okei, okay, hei Allu, tota hotel 3 on kuulemma omia tai ainakin sitä vestiä, niin okay. Ollaan varovasti sen kanssa. Otetaan se ristäs haltuun, missä sitä vihua ja se auto näkyy. Joo, kuitti, mutta se on enemmän niinku oikea. Jes, kyllä. Ootteko te Alfa 2? Tai ei se itä on vaan se. Mutta missä vitussa se? Norttiin pitäis mennä. Mikä tilanne? Meitä on kolme jäljellä. Okei, no me edetään. Joo, hyvä, pidetään vaan piikille sitä savua. Ootteko te vaikka tukee siinä info? Joo, me liikutaan tätä kautta. Ohitaan. Jaha, mission ends. GG. Kuoli saa. Me vaan just pelasit saada. I thought we were East German though. Yeah, maybe. Hurraa.